että toisin sanoen hyvinä vuosina Suomesta voidaan viedä. Ja totta kai meidän täytyisi sit pystyä viemään jotain sellaista todella lisäarvosta. Ja tänään me on kuultu ihan uutta asiaa siitä, miten myös ruoan kautta voidaan saada näitä, tai että sanotaan näin päin, että ei tapettaisi, niin kuin Tari taisi käyttää sanaa, niin ei tapettaisi meidän ruokaa. Ja sitten jos mä nyt jonkun noston teen tähän alkuun, niin mulla on semmoinen käsitys, että tätä kestävyysmurrosta, joka koskee monia muitakin asioita kuin vain ruokajärjestelmää ja ruokakysymystä, niin tätä kestävyysmurrosta, niin sillä on maantiede, sillä on tämmöinen spatiaalinen, niin kuin sanotaan, ulottuvuutensa. Ja mä en uskokaan, että se tulevaisuuden kestävän yhteiskunnan yhteiskuntarakenne on sellainen kuin mikä on nyt tämä fossiilitalouden yhteiskuntarakenne, jossa meillä on näitä metropoleja. Meillä varmasti tulevaisuudessa on maaseutukaupunkeja, mutta mä en uskokaan, että tämä metropolityyppinen rakenne, missä yhä suurempi osa, paitsi suomalaisista ja ihan globaalistakin ihmisistä, niin kun, asuu niissä metropoleissa, on kadottanut kosketuksen luontoon, samalla ne on kadottanut sen ruoan tajun, ymmärryksen siitä, mistä se ruoka tulee. Ja mä visioin sellaista tulevaisuuden kestävää yhteiskuntaa, tai jotenkin se tuntuu loogiselta, että se on väistämättä oltava sellainen, missä silloin kun se on enemmän tähän biotalouteen, ekologiaan perustuvaa, että se ei välttämättä ollenkaan sellainen takaisinpaluuta johonkin maaseutuyhteiskuntaan, mutta se on semmoisia hybridisiä yhteiskuntarakenteellisessa mielessä, hybridisiä tiloja, joissa tällaisia niin kuin luonnottomuuksia, niin kuin nämä metropolit, ei välttämättä edes ole. Tämä voi kuulostaa aika hurjalta, mutta mä halusin sen näin formuloida, koska tietysti muuten ei ajatus lähde ehkä lentoon, että onko niin kuin, väitänkö minä, että Tampereen, Helsingin seudun tämän kokoiset niin kuin purkautuisivat maaseuduillensa takaisin ja niille ruoan alkulähteille, ja olisiko ihmiset tulevaisuudessa, kun Kalina on esittänyt, että ihmiset tulevaisuudessa enenevästi tuottaa itse ruokaa. Me osallistuttaisiin enemmän ihan kädet mullassa siihen oman ruokamme tuottamiseenkin siinä tulevaisuuden kestävässä yhteiskunnassa. Tämmöisiä ajatuksia lähdin tässä, ja nämä niin kuin ehdotan, että voisi olla sellaisia, jotka käytäisiin sitten läpi myöskin, kun ruokastrategioita mietitään. Irene Kuumonen, sä oot tutkinut ruokajärjestelmän kestävyyttä, ja nyt puhuttiin, että pitäisikö sun laittaa kädet tai meidän kaikkien kädet multaan, niin kuin Juha ehdottaa tässä. Joo, pitäisi. Avaa enemmän. Tietysti se maaperä pitää tutkia, että siinä ei ole sitten niitä patogeeneja. Mutta tässä ehkä niinku tämä ajatus, että me ihmisinä yleensä halutaan tai pyritään niinku löytämään semmoisia niin sanottuja täydellisiä ratkaisuja. Ja me tullaan helposti siihen ajatukseen, että meidän pitäisi löytää semmoinen täydellisen turvallinen ratkaisu, että joku semmoinen, missä ei ole ollenkaan patogeeneja, tai sitten niin kuin, että siellä on pelkästään hyödyllisiä asioita. Mutta mä jotenkin ajattelen, että nämä tämän päivän keskustelut jotenkin paljon heijastaa semmoista tarvetta hyväksyä se, että tämä maailma on tosi kompleksinen, ja meidän tavallaan pitää just sitä kompleksisuutta pystyä vähän niin kuin syleilemään. Tämä on nyt vähän tämmöinen inhottava anglismi, mutta juuri se meidän pyrkimys tavallaan rakentaa semmoisia hirveän tehokkaasti toimivia, streamlinattuja maailmoja on se syy siihen, että me ollaan nyt tässä tilanteessa, että meidän täytyy ylipäätään keskustella näistä asioista. Ja jotenkin nämä esitykset, mitä täällä on kuullut, nämä on resonoinut monella tasolla. Olen nyt viime aikoina tutkinut ruokajärjestelmää luonnon monimuotoisuuden näkökulmasta, aikaisemmin huoltovarmuuden näkökulmasta. Ja sillä tavallaan se taustalla oleva narratiivi on se, että meillä niin kuin yhteiskuntajärjestelmät elää tietyn ajan ja sitten ne vaihtuu toisiksi. Sitä hetkeä, kun ne vaihtuu toisiksi, niin sitä usein edeltää sellainen ristiriitojen kärjistyminen. Ja me tavallaan niin kun se tasapainotila lakkaa olemasta sen takia, että ne
ristiriidat tavallaan rupeaa kumoamaan itseään, että joo, me ollaan pystytty rakentamaan hirvittävän korkea hyvinvointi ihmisille, ja ne samat ihmiset nyt ahdistuu tämän kaiken hyvinvointinsa keskellä. Et totta kai niin siis niitä lääkkeitä on, mutta et mikä se on se uusi tasapainotila, ja kyllä mä niin itse ajattelen, että helppohan meidän olisi hypätä semmoiseen niin ruokaa ilman maataloutta ajatteluun, mutta ei se näitä meidän niin juurisyitä tule ratkaisemaan. Että kyllä mä niin ajattelen, että me tarvitaan syvempää luontoyhteyttä. Ja mitä se tarkoittaa käytännössä, että asuuko kaikki maalla? Todennäköisesti ei, en mä usko, että se on niin välttämättä haluttavaakaan, mutta se, että niin kysymys on enemmänkin siitä, että minkälaista maailmaa me ajetaan, että ajetaanko me jatkuvasti isompaa yksiköitä, isompaa tehokkuutta enemmän mulle nyt heti, niin siihen mä en usko, että se niin kuin ratkaisee meidän kestävyysongelmia. Päivi Nerk, miten tämä resonoi maa- ja metsätalousministeriöön tai yleensäkin? Sunhan taustaa myös, että sä oot ollut myös niin kuin Atrialla ja Lihapolarilla töissä, että sulla on kyllä ihan, oot ollut kädet mullassa myös. Ihan oikeissakin hommissa. Minä en sanonut sitä. Mutta minä sanoin, olen aloittanut jo ihan oikeissa hommissa. Ensinnäkin tästä, mitä mä tänään on valitettavasti en ihan alkuun päässyt tulemaan, niin mulla niin koko tämä, mitä mä nyt olen kuullut, niin resonoi hirmu vahvasti siihen, mitä Irene tuossa totesi, niin tavallaan siihen ajattelumaailmaan, että me itse asiassa puhutaan tämän yhteiskunnan suunnasta. Me puhutaan niin kuin paljon isommasta kysymyksestä kuin siitä, että millainen, kun meillä on siis hallitusohjelmassa kirjaus, me puhutaan kestävästä ja kannattavasta ruokajärjestelmästä ja millainen ruokamaa Suomi on vuonna 2040. Niin itse asiassa meidän pitäisi puhua siitä, millainen yhteiskunta Suomi on vuonna 2040. Ja musta oli aivan ihanaa, kun Tari totesit sen, että sote-ongelmatkin olisi ratkaistu, jos me saataisiin nämä, miten sä totesit, että jos saataisiin niin kuin allergeenit ja kaikki nämä, niin kyllä meidän sote-säästötkin olisi ratkaistu. Tulin nimittäin juuri siitä palaverista tänne, jossa puhuttiin siitä, että miten nämä terveydenhuollon ongelmat ratkotaan. Mutta siis itse asiassa kun me puhutaan ruoasta, niin me puhutaan kulttuurista, me puhutaan meidän toimintatavoista, me puhutaan niin kuin ihmisestä kokonaisuutena. Ja niin kuin, miten tämä yhteiskunta rakentuu juuri niin, että kun me ollaan, ja minusta oli ihanaa, kun sä totesit, että puhutaan, niin kuin pitäisi puhua holistisesti. Koska nythän me ollaan rakennettu, kun mä olen maatmetsätieteilijä itse, mä olen seurannut metsäasioita ja maatalousasioita ja katsonut, että miten me ollaan päästy tähän tilanteeseen, missä me ollaan nyt. Niin me ollaan rakennettu oikeastaan kaikissa niin kuin hirmu siilomaisesti semmoista vahvaa, hyvin, jos täällä on insinööriä, niin semmoisia insinöörimäistä maailmaa, semmoista monosysteemiä joka paikassa. Niin metsäpuolella kuin maatalouspuolella kuin kaikessa. Päivi, onko meillä liikaa insinöörejä niin päättävässä no voi olla sitäkin. Kauppatieteilijöitä voisi olla enemmän. Voisi ajatella niin kuin markkinalähtöisesti ja ehkä sitten myöskin niin kuin humanisteja, jotka voisi ajatella ihmislähtöisesti. Mutta jotenkin niin kuin me ollaan tultu tilanteeseen, jossa meidän pitäisi osata katsoa, että me ei lähdetä korjaamaan juuri niin kuin sä sanoit, niin kuin tavallaan yhtä ongelmaa, niin kuin, vaan katsoa, että me ollaan yhteiskunnassa päästy nyt tähän. Ja se on aikaansaanut meille tämmöisiä sairauksia, ja se on aikaansaanut meille tämmöisen ruoantuotannon, se on aikaansaanut semmoisen maaperän, se on aikaansaanut sellaiset metsät, se on aikaansaanut, jotka me nyt todetaan, että ne ei niin kuin nykytietämyksen pohjalla niin kuin toimi, ja me ihmiset voidaan pahoin. Niin eihän me voida, niin kuin, ja se on ehkä se, että itse nyt ajattelen, että kun me puhutaan siitä ruokastrategiasta ja kestävästä kannattavasta ruokajärjestelmästä, ei ruokapolitiikasta, ei maatalouspolitiikasta. Ja samaan aikaan meillä on maaseutupoliittinen selonteko työn alla. Niin minulla on niin kuin oma toive, että me siellä maatmetsäministeriössä osattaisiin ja ymmärrettäisiin haastaa meidän maan hallitusta siihen, että meidän pitää katsoa niin kuin yhteiskunnan niin kuin isoa muutosta. Ja etsiä sieltä toisaalta se, minkä Mikaela hyvin totesi, meidän pitää kuitenkin tuottaa tähän maahan tuloja. Ja tämän kaiken pitää niin kuin tuottaa bruttokansantuotetta ja löytää niitä vientiin, niitä vientieuroja. Ja siihen me tarvitaan tiettyä. Mutta niin kuin te, jotka mun kanssa olette enemmän ollut tekemisissä, niin tiedätte, että mua niin kuin raivostuttaa se, että me puhutaan elintarvikesektorilla ja ruokaketjussa vain siitä suuren ekonomian tuotannosta, että se on se, joka Suomen pelastaa. Mä väitän, että se ei pelasta. Sieltä tulee varmasti vientiin, ihan hyvin me päästään eteenpäin, mutta me tarvitaan sitä niin kuin lähialueen
uudenlaista ajattelumallia, jossa se ruoantuotanto on osana sitä. Ja me tarvitaan uudenlaista niin kuin kyläajattelua, elämää, sitä mistä sä puhut. Ja tämä oli niin kuin, kiitos, että sain tulla tänne hetkeksi niin kuin virkistäytymään siltä kesken siitä kaikesta, missä mä tuolla olen. Että lämmin kiitos jo siitä, koska saitte... Ei niin kuin, sotea tänään joo, enempää. älkää ennenkään puhuta sotesta. Joo. Arto Salonen, sä oot kestävyyspaneelin jäsenen ja tutkinut kestävyysmurrosta Itä-Suomen yliopistosta. Kun mä sua haastattelin, niin mehän puhuttiin lähiruuasta ja biotaloudesta ja muuta, mutta onko tämä nyt, näetkö sä, että tämä biotalous voisi olla, me tarvittaisiin varmaan niin kuin uusia tai sellaisia hyväksyttävyyttä varmaan enemmän niin kuin rahoittajataholta näille uusille avauksille, vai? Joo, varmasti niinkin. No, asiat täytyy valtavirtaistaa ja sitten jos niitä lähtee valtavirtaistaa, niin varmaan kannattaa kysyä, että mitä me jokainen nyt tässä tavoitellaan. Niin mehän ollaan hyvän elämän tavoittelijoita ja mä oon jotenkin tämän koko iltapäivän kuullut puhetta hyvästä elämästä, kuinka sen saavuttaisi. Ja nyt jos mennään siinä antiikin Kreikkaan, niin siellä kaverit totesivat, että se on 2 asian kombinaatio. Hedonian ja eudaimonian. Hedonia on tyytyväisyyden maksimointia, minulle. Se on ahdistuksen välttämistä, kaikesta siitä irtisanoutumista, joka tuottaa ahdistusta. Sillä polulla me ollaan aika hyvin. Mutta sitten tämä eudaimonia, se on kytkeytymistä ympärillä olevaan maailmaan ja kokemusta siitä, että elän maailmaa varten. Kun taas se hedonia on kokemusta siitä, että maailma on minua varten. Eli itsekkyyden ja altruismin liitto on se hyvän elämän mahdollisuus. Ja meiltä puuttuu nyt se eudaimoninen puoli, se maailmaa varten olemisen puoli. Se edellyttää kytkeytymistä ympärillä olevaan. Ja mä oon kuullut koko iltapäivän puhetta holistisesta kytkeytymisten, liittymisten, kuulumisten kautta ajattelusta, joka voisi olla se ratkaisu, joka antaa meille lääkkeen merkityskatoon. Ja nyt kun lähdetään merkityskatoa paikkaamaan ja muuttamaan, niin ollaan ison äärällä, kaikkia kiinnostaa se. Nimittäin tyytyväisyyttä meillä on, mutta meillä ei ole syitä elää. Ne merkitykset antaa mulle aamulla muutamia hyviä syitä, kun mä palautan ne merkitykset mieleen, niin ne tekee mulle siitä päivästä elämisen arvoisen. Ja nyt se merkitys lähtee vaikka siitä, että kun mä ostan porkkanoita, niin mä tiedän sen tilan, mistä ne tulee. Eli se mun syömä porkkana liittää mut johonkin tarinaan, joka on mun mielestä tarina hyvästä. Tarina hyvästä elämästä. Ja näitä erilaisia kytkeytymisiä me tarvittaisiin enemmän, ja kun niitä me tunnistetaan enemmän, niin mitä ne kytkeytymiset tuo mukanaan? Paitsi sen merkityssisällön, ne antaa myös kokemuksen siitä, että mä oon vastuussa siitä, mihin mä liitän elämääni, eikö? Ja sitten ne antaa kokemuksen myös siitä, että mä voin vaikuttaa asioihin. Eli kun mä jossain oon mukana, kytkeydyn johonkin, niin mä voin vaikuttaa siihen, mihin mä kytkeydyn. Mä voin muuttaa sitä vähän. Eli tämä olisi nyt se valtavirtaistamisen tarina. Kytkösten, liittymisten, kuulumisten, osallisuuksien kautta ajatteleminen. Me julkaistaan 2 viikon sisällä paperi planetaarisesta osallisuudesta, jossa me upgradeattiin THL:n sosiaalisen osallisuuden indikaattorit planetaarisen osallisuuden indikaattoreiksi. Ja nyt siinä olisi se tarinallistamisen tapa, mitä me pystytään liittymään ympärillä olevaan maailmaan hyvin monimuotoisesti, tulemaan osaksi ja aika lailla väkivallattomasti osaksi ympärillä olevaa todellisuutta, jolloin me saadaan vähän suurempia merkityssisältöjä omalle olemassaololle. Eli tämän tyyppinen hyvän elämän tarina on se, mitä mä oon kuullut, ja siinä on valtavirtaistamisen mahdollisuudet kyllä. Kun sanoit tuon planetaarisen, mun on pakko nyt tähän, niin kun voidaan konkretisoidakin sitä silleen, että 12.4. oli ylikulutuspäivä Suomessa. Eli olemme kuluttaneet jo sen, miten se nyt lasketaankaan, sen mitä meidän pitäisi kuluttaa vuodessa, niin me olemme kuluttaneet sen jo 12.4. Ja me ollaan jopa niin kuin kovempia kuluttamaan kuin ruotsalaiset. Kaikkein kovin kuluttajan Katar
ja koko maailman ylikulutuspäivä todennäköisesti tänä vuonna on elokuussa. Niin kun sä kytket sen tämän planetaarisuuteen, tämä liittyy myös tähänkin, että miten me nähdään tämä meidän kuluttaminen tässä maassa suhteessa myös tähän planeettaan. Tämä ei ole huuhaata eikä mitään muuta, vaan tämä on ihan mielenkiintoista kelata tätä asiaa myös siltäkin kannalta, että me ollaan aina kuviteltu olevamme, tai me suomalaiset jotenkin, että meillä on asiat jotenkin ehkä paremmin, mutta ei se välttämättä ehkä näin olekaan, että kyllä meilläkin on peilin katsomisen paikka. Päivi Nerkkä, ole hyvä. Oikeastaan haluaisin tähän merkityskatoon tarttua, koska tämä oli hirmu hyvä esimerkki, että jos mä syön porkkanaa, jonka mä tiedän, mistä se on, niin tämä on tavallaan älyttömän hyvä kysymys siihen, että miten tämä merkityskato, sitten toisaalta ihmisten halu kantaa vastuuta, vastuullisuuden nousu, ymmärrys siitä, miten mä kannan vastuuta, niin miten se kytkeytyy meidän ruoantuotantoon ja siihen lähellä tuotettuun ja siihen tapaan. Myöskin suurtuotannossa, jos me puhutaan suomalaisesta suurtuotannosta, niin puhutaan vaikka nyt siitä siipikarjanlihan tuottamisesta, jossa jokainen siipikarjatuottaja tietää, että se on tästä, ja kun sä ostat sen, niin sä tiedät, miltä tilalta tämä on tullut. Että tavallaan se merkityksellisyyden näkeminen suomalaisen ruoantuotannon eri variaatioissa, niin se pitäisi kytkeä tähän meidän, kun me ihmiset kuitenkin halutaan kantaa vastuuta ja halutaan tehdä se tavallaan niiden omien arvojen mukaisesti. Niin mä toivoisin, että me osattaisiin kytkeä tätä asiaa ja sitten vielä kytkeä tähän se näkökulma, että mä voin vaikuttaa oman ja perheeni ja läheiseni terveyteen, jos minä toimin näin tai näin. Mutta tämähän on tavallaan sitä ruoan brändäystä nyt, että ranskalaisethan on ihan huippuja tässä, että jokaisessa ranskalaisessa supermarketissa siellä puhutaan, että paikallisia tuotteita, ollaan ylpeitä, ne saa enemmän hyllytilaakin ne paikalliset tuotteet, mutta meillä puhutaan siinä, että ei tollainen mahu sinne hyllyyn, tai jotenkin meillä on, tai se on ihan kummallinen nyrjähtänyt ajatus, että meillä on ylpeitä tästä omasta tuotannosta, ihan brändimielessäkin. Juha. No joo, tähän liittyen niin monet, ainakin niistä, jotka osallistuu samoihin tilaisuuksiin kuin minä, olen huomannut, niin kuin nyt tänäänkin, niin uskon on samaa mieltä ja ihmetellyt sama asia, että kun ruoasta puhutaan, niin kaikki se taitaa yleisestikin päteä, että kaikki se, mikä on laadukkaampaa, mikä on parempaa, jopa terveellisempää, niin on kalliimpaa. Ja silloin me voitaisiin ajatella niin, että me tuotetaan, että me saadaan niitä euroja siitä, että me tuotetaan nimenomaan näitä lisäarvoisia, siis aidosti lisäarvoisia, terveellisempiä, terveellisen ruokavalioon sisältyviä ja itsessään terveellisempiä, ei tapettuja ruokia, ja saadaan niistä isompi hinta. Mutta sitten se on ristiriidassa sen kanssa, että se pitäisi olla kaikkien ulottuvilla. Kun Päivi viittasi siihen, että ihmiset haluaa sen kokemuksen yhteydestä, niin tuolla kuitenkin aika paljon se arki on sitä, että mennään työpäivän jälkeen usein vielä perheen äiti tuonne markettiin ja kiireisenä haalii sitten kasseihin sieltä hyllyistä ja koko ajan kuitenkin vähän joutuu katsoa hintaa. Niin meillä on tässäkin semmoinen ristiriita, että miten se kaikki hyvä, mistä on tässä puhuttu, mitä voitaisiin välittää niin kuin sen hyvän laadukkaan ruoan ja sen ruoantuotantotavan kautta, niin miten se saadaan ihmisten ulottuville? Juha, minulla on tuohon kysymys. Meillähän on tämä Hanselin hankintalaki. Ja suomalaiset noudattaa kaikkein ortodoksisemmin koko Euroopan unionin maissa tätä hankintalakia, tätä kilpailuttamista, joka johtaa sitten siihen, että tälläkin alueella tai jossain Leppävirralla niin se on halvempaa kouluruoka järjestää sille, että tuotetaan ne kanat sieltä Thaimaasta. Niin eikö tähän nyt saada nyt kerrankin sellainen ratkaisu, että onko meidän pakko noudattaa noin tiukkaa hankintalakia ja voidaanko me tehdä myös verohelpotusta, arvonlisäverohelpotuksia tällaiselle paikalliselle ruoalle tai terveelliselle ruoalle sen sijaan, että se maksaa enemmän? Kyllä näin, ja sitten vielä höystäsin tätä kysymystä, nyt kaikki katsoo tietysti Päiviä. Ei, kun mä katsoin sinua. Niin, että en, mutta mä päinvastoin lisään vielä kierrettä, että oli tämä siis edullisuus, joo. Nyt mä taisin kyllä unohtaa jo. Onneksi unohdit. Joo, siis hankintalakihan on niin sanotusti auki. Mutta mä väitän,
Mä ihan oikeasti väitän, että nyt kun me olemme aukastu se hankintalaki ja hallitusohjelmassa on kymmeniä kirjauksia julkisista hankinnoista ja Hanselin kilpailutuksesta ja kaikista näistä, niin sitten kun me ollaan menty sinne syvälle, niin itse asiassa se on kyse siitä, että se julkinen hankkija pystyisi niiden kriteereiden perusteella kyllä, ja Hansel pystyisi niiden kriteereiden perusteella kilpailuttamaan, jotka on mahdollisia kilpailulain perusteella. Ei niiden tarvitsisi kilpailuttaa sitä vain hinnalla, vaan siellä voi olla vaikka kilometrimääriä, vaikka 100 kilometrin läheltä voisi pitää ottaa niin kuin hankkia ne tavarat. Siellä on kriteereitä, jotka voidaan laadun ja paikallisuuden osalta nostaa sinne, eikä se ole ollenkaan EU-kilpailulain vastaista. Mutta on kyse siitä, että me emme Suomessa arvosta suomalaista ruokaa niin, että me haluaisimme, että julkinen hankkija, joka hankkii meidän lapsille, meidän vanhuksille, meidän kouluihin ruuat, niin ottaisi sen niin sanotusti annettuna, että meillä on tärkeää hankkia läheltä ja kotimaista, ja se saa maksaa vähän enemmän. Siis on kyse arvovalinnasta, eikä mokomasta hankintalaista. Hanselin osalta on kyllä tällä hetkellä käynnissä iso vääntö siitä, että ei voi olla niin, että he kilpailuttaa koko Suomeen yhden tukkurin, joka hoitaa kaikki. Se on väärin, se valtio toimii siinä väärin, ja se me ollaan otettu kiinni. Loistavaa, mutta nyt myös se, että tämä vastaus vielä, että sen ei pitäisi olla kalliimpaa. Meidän pitää myös saada hyvää ja halvalla, mistä Arto Salonenkin on puhunut. Me käydään tästä nyt keskustelua. No tämä ruokakysymys ehkä siis tässä voisi ainakin itse on askarruttanut tämä kysymys, koska sen mä muistin nyt sen, mikä se lisäkierre tähän mun mielestä oli jo tämä kansanterveyskysymys siis siitä, että kun se halpa ruoka niin usein on ravitsemuksellisesti ja halvalla koostut ruokavaliot, ne on niin kuin terveydellisesti heikompia. Silloin kansanterveydellinen merkitys, me on mainittu tässä jo, diabetes ja tämän tyyppisiä ei tarttuvia tauteja, jotka on aika hyvinkin erilaisissa ruokajärjestelmätutkimuksissa kahlattu läpi ja pohdittu tätä kysymystä, niin voi vaan esittää sellaisen toivomuksen, että nämäkin kustannukset saataisiin siis jollakin tavalla mukaan ja sitä kautta tämä ruoka tulisi hinnoiteltua sitten niin, että se olisi ulottuvilla tämä korkeampi laatu sitten kaikille, koska kysymys on kuitenkin niin olennaista asiasta. Mitä tulee tähän paikallisuuteen, niin siinä kun me on pohdittu Kari Koppelmäen kanssa ja hän esitteli tämän agroekologisen symbiosin idean, niin siihen liittyy läheisesti tämä niin kuin paikallistaminen näiden ruokaekosysteemien mittakaavoihin takaisin. Ja meillä on hyvin keskittynyt järjestelmä Suomessa tällä hetkellä ja ruokakulttuuri on sellainen, että sä ostat sen HK sinisen Hankoniemeltä tai Utsjoesta, se on ihan samassa paketissa, saman makuinen, saman näköinen. No sillä voi olla monille ihmisille merkitystä, että se on niin kuin taattua, että sama ilmiö kuin globaalisti matkustellaan, mennään mäkkäriin, koska tiedetään, että saadaan se sama juttu, mikä on jo tuttua. Mutta kyllä sillä on myös ruokakulttuurinen merkitys ja Suomessa olisi varmasti mahdollisuus monipuolistaa ruokakulttuuri niin kuin alueellisemmaksi, mutta me ollaan kuitenkin aika pieni maa ja mitä pohjoisemmassa mennään, sitä vähemmän on niitä tuotantomahdollisuuksia, varsinkin kasvintuotantopuolella, niin hyvin monet lajit ei menesty ollenkaan enää sitten pohjoisessa. Ja siinä mielessä mä luulen, että se kotimaisuus, minkä Sanan tässä Päivi mainitsi, niin se olisi niin kuin se tärkein ja olennaisin niin kuin se arvostettava asia sen lisäksi, että siitä haettaisiin vähän edes semmoista ruokakulttuurista paikallisuutta. Arto, sulla oli kommentti tähän. Joo, sellainen tosihintatalous varmaan olisi niin kuin tavoittelemisen arvosta, että meillä olisi hinnoissa mukana ne ekologiset haitat ja sosiaaliset haitat, joita sen tuotteen käytöstä aiheutuu. Siinähän se olisi, eikä se mahdotonta ole. Se tarkoittaisi käytännössä sitä, että silloin me olisi luotu politiikalla sellainen olosuhde kansalaiselle, että se menee kauppaan ja ostaa sellaista halpaa tai kohtuuhintaista ruokaa ja saa yllättävän terveellistä ruokaa. Eli roskaruualla olisi kova verorasite
ja sitten me käytettäisiin sitä verorasitetta terveyspalvelujen järjestämiseen, että se ihminen, joka syö itsensä sairaaksi roskaruualla, niin saadaan hoidettua terveeksi sitten kuitenkin. Eli nämä on täysin mahdollisia asioita. Tai että mitä Ari kertoi saksalaisesta kaupungista, että arvonlisäverohelpotus niille maataloustuottajille, jotka tuo 50 kilometrin säteellä tuotteita kauppoihin. Nämä on täysin mahdollisia asioita, aivan ihmisen kokoisia, mutta ei meillä näistä vaan puhuta. Mielenkiintoista. Että pitäisikö puhua? No tässä sitä puhutaan. Tässä puhutaan, tullaan tekemään toimenpiteitä. Käsiä nousee. Hei, sieltä takarivistä niin ensin, niin jakakaa te yhteisymmärryksessä, kumpi aloittaa, ja sitten mennään. Sitten on Irene. Joo, näissä piireissä, missä tulee itse pyörittyä, ehkä täälläkin, niin tulee esiin semmoinen aika monen tarvetta järjestelmän muuttamiseksi. Ja ehkä herää semmoinen kysymys teille, että eletäänkö me kuplassa, että muut ruokajärjestelmän piirit ei ymmärrä sitä muutoksen tarvetta. Me käytetään kuitenkin vuosittain noin 2 miljardia euroa maataloustukia, jotka voidaan ehkä kritisoida, että niiden tukien tarkoitus on ylläpitää meidän nykyistä järjestelmää. Sun pitää antaa mikrofoni tänne takaisin. Siitä vaan, Irene. Kyllä me eletään kuplassa. Ja se kupla lävistää todella monen toimijatason. Nyt jos rajataan tämä tarkastelu pelkästään vaikka ruokajärjestelmään, niin esimerkiksi meillähän on siis hyvin laajasti jaettu näkemys ruokajärjestelmätoimijoiden keskuudessa, että rakennekehitys on hyvä asia. Ja rakennekehitys siis tarkoittaa sitä, että meillä jatkuvasti kasvaa maatilojen keskimääräinen koko. Ja se otetaan vähän niin kuin semmoisena luonnonlain kaltaisena asiana. Mutta siis se, mistä se aiheutuu, on se, että kun maatalous on jatkuvasti huonommin kannattavaa, niin viljelijän on pakko kasvattaa sitä tilaa, jotta se pystyisi tavallaan niin kuin juoksemaan nopeammin, jotta sen pää pysyisi pinnalla. Niin sehän on tietynlaisen tämmöisen kehitysdynamiikan seuraus, ja jossa me just puhutaan tästä halpuudesta, me puhutaan siitä, että mikä on kannattavaa, ja me lopulta puhutaan siitä, että meillä pitäisi olla jatkuva talouskasvu, joka johtaa tavallaan siihen, että ihmisillä pitäisi olla enemmän kulutusvaraa, eli he käyttäisivät vähemmän rahaa ruokaan, ja kun he käyttävät vähemmän rahaa ruokaan, niin meillä maataloudessa nykyisessä sääntökehikossa tulee sitten tavallaan niin kuin semmoiset toimintatavat todennäköisemmiksi, mitkä ei nyt välttämättä suoranaisesti tue näitä ratkaisuja, mistä me tänään täällä on paljon puhuttu. Ja sitten se, että mikä on tavallaan kannattavaa, niin sehän ei, siis se tavallaan tulee tässä ekonomistikielessä niin kuin helposti semmoisena niin kuin luonnonlakina annettuna asiana, että niin kuin jos ei se ole kannattavaa, niin sitä ei kukaan tee, ja jos se on kannattavaa, niin sit sitä tapahtuu. Mutta kun tavallaan siis meidän kannattavuus määrittyy fossiilitalouden sääntökehikossa, meillä on kannattavaa tehdä asioita, jotka me pystytään niin kuin ulkoisilla tuotantopanoksilla saamaan niin kuin näennäisen tehokkaasti pyörimään, mutta käytännössähän se ei ole sitä tehokkuutta, mitä Kari tuossa aamupäiväesityksessään peräänkuulutti. Biokiertotalouden määritelmä on englanniksi frugal exploitation of scarce resources. Ja meillähän ei niin kuin tässä nykyisessä, se frugal mun mielestä kauniisti niin kuin kattaa just sen tyyppisen tehokkuuden, mitä mä ajattelen, että mitä esimerkiksi nämä agroekologiset symbioosit pitää sisällään, mutta eihän se ole sen tyyppistä tehokkuutta, mikä meillä niin kuin tällä hetkellä. Meidän tehokkuus tarkoittaa sitä, että meidän pitää niin kuin mahdollisimman tehokkaasti pystyä jotain tiettyä resurssia kahmimaan paljon kerralla. Ja sen tyyppinen talousjärjestelmä ei pysty pitämään yllä monimuotoisuutta, eikä se tavallaan niin kuin tue tämmöistä One Health-ajattelua. Sinulla oli. Tule vaan tänne rohkeasti eteen. Niin saat mikrofonin.
Ja sitten Johannalla kommentti ja sitten on Sepolla. Joo. Kiitos. Mä sujuvasti jatkan tästä Irenen puheenvuorosta. Tämä talouskeskustelu on minusta tosi kiinnostavaa ja tosi tärkeää. Ja mä tartun tuohon, mitä Arto sanoi tuosta tosi hintataloudesta. Että tällaisia mallejahan on esimerkiksi EOsta, eurooppalainen, saksalainen ketju, joka hinnoittelee tämmöisen kestävyyskukan mukaisesti, eli ne laskee vesijalanjäljiä ja biodiversiteettijalanjäljiä ja muut, ja ikään kuin sitten sitä kautta hinnoittelevat luomutuotteensa, jota hankkivat niin kuin ympäri. Eli niitä yrityksiä on, mutta että rantautuuko se ja millä tavalla mahdollisesti niin kuin Suomeen, niin on sitten toinen kysymys, jonka heitän näille rahoituslähteiden päällä istuville ihmisille. Mutta se, mitä mä halusin tuoda esiin, on tämä, että ehkä yksi oletus nyt, mitä täälläkin tavallaan ääneen sanomattomasti vallitsee, niin on se, että ajatellaan, että ruoka on hyödyke. Että se on niinku se ajatus tässä hetkessä, mutta sehän on historiallisesti tosi lyhyt ajanjakso. Minä ajanjaksona ruoka on ollut kaupallinen hyödyke, eli sitä vaihdetaan rahaa vasten. Et vielä niin kuin noin 100 vuotta sitten ja itse asiassa 50 vuotta sitten, niin ruokaa on myös omavaraisesti tuotettu ja vaihdettu vaihtotalouksissa. Ja edelleen tällaista tapahtuu hyvin pitkälti monimuotoisilla pientiloilla ja muun kaltaisilla tiloilla. Joten nyt kysymys, ehkä tällainen yleinen kysymys onkin sitten se, että mitä jos me ajatellaankin ruokaa ei pelkästään hyödykkeenä, vaan lahjana. Ja esimerkkinä tästä on kumppanuusmaatalous, jossa meillä on tänään ihmisiäkin paikalla, ja se on musta niinku mieletön tapa muuttaa sekä käytäntöjä että sitä ajatusmaailmaa siitä, että mitä ruoka meille oikeastaan on. Koska kumppanuusmaatalouden pohjimmainen ajatus on se, että me ei makseta ruuasta, eli hyödykkeestä kilohintana, vaan me maksetaan työstä, jota viljelijä tekee. Me maksetaan näkymättömästä työstä, mitä kaikki muutkin tekevät. Ja tällöin kaikki se ruoka, mitä tuotetaan, on lahja, koska me ollaan maksettu jo se. Me ollaan maksettu jo se työ. Hieno puhe. Johanna nopeasti, sitten Seppo ja sitten te. Mulla oli kysymys, tai siis kai mä saan esittää kysymyksen. Totta kai saa. Hyvä. Joo, kun sä sanoit, että kommentti. Mutta anteeksi. Ei se mitään. Eli mainitsitte tämän, että hinnassa voisi olla mukana ekologiset ja sosiologiset haitat, ja sitten olisi korkea verorasite semmoisilla, millä on korkeat ekologiset ja sosiaaliset haitat. Mutta sitten toisaalta puhuit tästä, että meillä on tämä jatkuvan kasvun ja fossiilitalouden luoma kehikko, joka ohjaa kasvattamaan tilakokoa niin, että maatalous ei ole kannattavaa, vaikka se tila on kauhean iso jo ja niin edelleen. Se ohjaa edelleen kasvattamaan. Ja sitten mä olin tässä äsken tämmöisessä tartuntatautilain uudistustyöpajassa, ja siellä keskityttiin sitten lintuinfluenssaan. Ja sitten mä mietin, että jos näitä asioita, koska siis nythän lintuinfluenssa leviää USAssa maitotiloilla, ja sitten sehän on itse asiassa kokonaan tämän siipikarjatuotannon luoma ongelma, tämä korkea patogeeninen lintuinfluenssa. Että jos nämä sais niin kuin näihin ekologisiin haittoihin luettua nämä tarttuvat taudit tai tartuntataudit, ja voisiko sitä kautta jotenkin niin kuin tätä ohjata tätä tuotantoa niin kuin toiseen suuntaan, vai onko se vaan niin, että koska meillä on tämä jatkuva kasvu ja fossiilitalous, mistä on vähän vaikea kapinoida irti, että tässä vaan ollaan. Onko meidän mahdoton päästä irti tästä tällaisesta niin kuin talousmallista? Voidaanko me olla poikkeuksellisia? Sanotaan niin, että täältä. No niin, nyt. Siis nythän on viimeisten 5 vuoden aikana erittäin vahvasti Suomessakin noussut esille nimenomaan niin kuin vähän uuden näköinen talousmalli. Ajattelu siitä, että millä tavalla, kun tällä hetkellähän Suomessa on tämmöinen kasvun, niin kuin Euroopan maissa muutoinkin. Mutta nythän sinne ensimmäisen kerran viimeisen 5 vuoden aikana on noussut esille se, että pitäisikö tässä kasvun mallissa, taloudellisessa mallissa ottaa huomioon ekologiset kysymykset, ottaa huomioon sosiaaliset kysymykset ja lähteä niin kuin tekemään vaikutusarviointia, vaikka konkreettisesti jonkun lain vaikutusten arviointia siitä näkökulmasta, että miten se vaikuttaa ekologiaan, talouteen tai sosiaaliseen. Ja sehän alkaa muuttamaan tätä ajattelumallia tästä puhtaasta kasvun logiikasta. Mutta kyllähän me ollaan niin kuin,
tosi vahvasti siinä kuplassa tällä hetkellä, minkä Irene hyvin tuossa kuvasi, niin kuin lähtien tästä siitä, että pitää saada kasvua ja viedä eteenpäin. Ja toisaalta siitä, että yhteiskuntahan tarvitsee bruttokansantuotetta, tarvitsee tuloja, jotta se pystyy hoitamaan palvelunsa tälle yhteiskunnalle. Mutta kun me puhutaan ruokajärjestelmästä, me puhutaan ruokajärjestelmän visiosta, niin kyllä meidän nyt täytyy ottaa niskasta itseämme siinä kiinni, että siihen sisälle täytyy tulla, niin kuin alkaa löytymään siihen 2040 maailmaan se kokonaisnäkemys, jossa meillä on tätä hyödykeajattelua, minkä sä nostit esille, tätä kumppanuusajattelua siinä rinnalla, kun me puhumme siitä, että meidän pitää meidän elintarviketeollisuuden, meidän kaupan näkökulmasta tuottaa myöskin niin kuin isoja määriä ruokaa. Niin meidän täytyy niin kuin uskaltaa nostaa nämä asiat rinnalle ja tulla ulos sieltä kuplasta. Ja kun me puhutaan tukimekanismeista, me puhutaan CAPin tukimekanismien niin kuin muuttamisesta, niin tästähän me nyt juuri puhumme. Että se pitäisi saada tukemaan, ei vain sitä kasvun logiikkaa, vaan siinä täytyy tulla tietysti nämä erilaiset niin kuin ekologiset ja sosiaaliset huomioon, mutta myöskin ne erilaistuvat maatalouden niin kuin tuotantotavat ja erilaiset siihen kytkeytyvät niin kuin tilamallit. Mutta tämähän on äärettömän iso kysymys. Miettikää vaikka, miten suomalainen pankkijärjestelmä tällä hetkellä toimii. Se toimii niin kuin nyt juuri vastoin kaikkea tätä. Me käydään jatkuvaa keskustelua kaikkien suomalaisten pankkijärjestelmien kanssa, että mikä on siinä, että tällä hetkellä maatilat eivät saa edes investointeihin rahaa, jolle ei ole joku tietty iso määrä niin kuin tuotantoa tulossa. Mikä on se, joka arvioi se, mikä on sen pankin ymmärrys arvioida sitä, että joku pienempi tila, jolla on erilainen liiketoimintasuunnitelma, ei saisi sitä rahaa. Tämä olisi erittäin hyvä ottaa pankit mukaan ja pankkien päättävät elimet mukaan juuri tällaiseen keskusteluun. Niin, siis, tätä me nyt juuri käymme, mutta että nämä on niin kuin tosi isoja keskusteluja tämän yhteiskunnan niin kuin muutoksen kannalta. Ja tähän me haastetaan nyt, kun me puhutaan siitä ruokajärjestelmästä, siitä kestävästä visiosta 2040, niin nyt on niin kuin uskallettava puhua. Lähdettävä pienin askeli hakemaan muutosta, ja siinä ei voi kukaan jäädä ulos. Mutta ei ole helppoa. Ei ole helppoa, mutta tässä on 2 kommenttia, 3, 4kin, mutta mulle sanottiin vain tuossa 3 minuuttia sitten, että on vain 5 minuuttia aikaa. Eli... No niin, Joo, mä ehkä voisin jatkaa tuossa tavallaan sillä, että mikä on niin se semmoinen, mulle maatalous on tavallaan semmoista niin kuin, ikään kuin perustuotantoa toisaalta, että se täytyy toimia ja sitten on tehotaloutta ja tämmöistä tehotuotantoa ja tämmöistä, mutta että kun katsoo esimerkiksi vaikka Novo Nordiskin uusinta menestystarina, niin se on lihavuuspilleri, jota käytännössä se on Euroopan Apple nykyään, siis se tuottaa ihan tautisesti osakkaille ja sitten toisaalta USAssa mainitaan 25 000 reseptiä päivittäin koskien niin kuin lihavuutta, että tavallaan se tämä on se realiteetti, missä me eletään niin tietysti mielessä tällä hetkellä. Että meillä on, niin kuin, oli siis se tuotanto mikä tahansa, mutta se, että maatalous musta näyttää, että se aika vähän saa siitä osioista. Ja sitten näitä jalosteita kaikki, joita sitten kysytään. Ja sitten taas niin lääkärithän ei oikein voi puuttua tähän, että kun ihmiset syö kaiken näköistä, mitä sitten jalostetaan siitä maataloudesta sitten eteenpäin. Ja sen seuraus on se, että meillä itse asiassa niin jengi voi aika huonosti toisaalta, että meillä on nämä elintasosairaudet, mistä puhuttiin. Että mikä on se, mistä päästään kerran, niin kuin Tarja sanoi tästä sote-uudistuksesta, että pitäisikö me panna se ruoka hinnalta, että me syödään vaan vähemmän ja laadutaan ja säästetään kuluissa, että mikä on se tavallaan se viisasten kivi, että millä tätä kompleksista systeemiä lähdetään purkaa. Että se pitäisi katsoa, nyt kaikki niin kuin sanoit tässä aluksi tässä, että me ollaan niin kuin siilo, sitten kaikki tekee niitä siilopäätöksiä, niin eihän siitä tule mitään, koska siis jokainen tekee niitä omista premisseistä ja lähtien, että se katsantokanta niin pitäisi olla tämmöinen holistisempi jotenkin, mutta se, että meillä on kaikki on siiloissa, niin se on, rakenne on vaan jotenkin ongelmallinen. Tässä kiinnostavaa ottaa sote-uudistuksen tämä ruokapolitiikka mukaan, mitä Tari ehdotti, mutta nyt ole hyvä. Joo, kiitos. Tuosta haluaisin nostaa tämän harhan, mikä taas tuli esille, se, että terveellinen ruoka on kallista. Jos me mennään kauppaan katsomaan vihannestiskiä, siellä kaikki tuotteet on käytännössä 1–2 per kilo. Sitten jos me ostetaan makaronilaatikko sieltä Eines-puolelta, niin se on sitten 5 eurosta 10 kilo, ja se on aivan paskaa siihen verrattuna, mitä sieltä toiselta puolelta saisi. Sitten meillä on tämä terveydellisen puolen sysäämänä brändätty nyt nämä lihankorvikkeet, mikä niinku on ihan siis uskomaton kupla. Niiden kaikki ravitsemukselliset niin kuin laatu
premissit on hävitetty siinä kemiallisessa prosessissa, ne on paljon köyhempiä kuin mitä ne lähtöaineet on, ja sitten ne maksaa 10 kertaa enemmän kuin se lähtöaineet. Ja sitten tämä on saatu brändättyä niin, että tämmöisiä ihmiset ostaa. Et meidän pitäisi mun mielestä enemmänkin saada brändättyä nyt jotenkin sellainen kulttuuri, että niin kuin Ranskassa, että me ruvettaisiin nauttimaan siitä yhteisöllisyydestä, siitä, että keräännytään ruoan ääreen ja tehdään sitä yhdessä näistä laadukkaista raaka-aineista. Ja se, mikä tämmöisenä anekdoottina voi vielä sanoa, että mistä Ranskassa tämä johtuu. Eräs ranskalainen professori yhdessä päivälliskeskustelussa, kun mä ihmettelin sitä, että miten Ranskassa kaikki on tämän maatalouden takana, siellä kipataan tomaatteja kadulla, niin kaikki on sitä mieltä, että tämä oli hyvä juttu. Niin hänen vastauksensa oli se, että koska meillä on niin lähellä ne juuret sinne maatiloille, että ne on 3 tai 4 sukupolven takana. Mitäs meillä on? Joo, tässä on Artolla vielä kommentti, mutta ole hyvä. Mä sanon vaan tuohon, mä kysyin samaa Irlannista, jossa Origin Greening ja Bord Biancas on saanut tehdä töitä. Ja kysyin, että miten te mahdollistatte hallituskausien ylimenevän päätöksenteon. Ja sitten se sanoi, että Miki, well, you need to understand we Irish, we are agrar people. Ja mä mietin, että okei, siinä. Se on jännä, että nämä maat on ylpeitä siitä niin kuin agraaritausta. Annatko, mutta ennen tätä niin Arto sanoo, niin sitten isäntä saa viimeisen puheenvuoron tilan pehtoorina. No ehkä vaan sellainen havainto, että tämä on tällaista systeemiseen ymmärrykseen perustuvaa tämä visiointi, mitä me on saatu aikaiseksi. Ja nyt meillä on kovin atomismiin palautuva todellisuuskäsitys. Me tunnistetaan yksittäisiä asioita tässä maailmassa, tässä todellisuudessa, tässä meidän elämismaailmassa, mutta me ei tunnisteta, kuinka ne asiat on tekemisissä toistensa kanssa. Ja se on iso tällainen maailmankuvallinen haaste, mikä meillä on. Jostain syystä lineaarinen ajattelu on saanut sijaa atomismiin, se palautuu tällaiseen mekanistiseen maailmantulkintaan. Ja nyt jos me saadaan käännettyä sit systeemisempään, niin merkityskatokin tulee hoidettua. Plus mä väitän, että kaikki maailman isot ongelmat ratkee sitä kautta, kun ajatellaan kytkösten kautta vähän enemmän. Ja silloin päästään siiloistakin eroon. Mutta nyt jo ollaan jossakin, kun tunnistetaan ne, että ne siilot siellä on, mutta että niiden välillä voisi olla jotain yhteistyötä. Nyt viimeinen puheenvuoro itse asiassa menee tosi hauskasti, että sinä päätät tämän tilan isäntänä ja mahtavan mikrobiston vaalijana täällä ja hyvää elämää viettävänä isäntänä. Ole hyvä. Kiitos, en ota kantaa tuohon, mutta mun täytyy kyllä jatkaa tuosta äskeisestä ehkä vähän kornillakin tavalla, koska täällä on hirveän paljon hyviä asioita täällä avaruudessa tällä hetkellä, mutta EU-datalainsäädäntö tulee voimaan ensi vuonna puolessa välissä. Ja meillä on Suomessa semmoinen yhtiö, ainut, joka pystyy sitä säädäntöä niin kuin tällä hetkellä noudattamaan, jolloin se täytyy tavallaan se raaka-aine myöskin sinne valmis raportoida sinne eteenpäin. Niin mä olen ollut tämmöisessä projektissa, niin kuin alkuprojektissa mukana tässä, eli käytännössä voidaan suojatusti sen datan kautta välittää mitä tahansa tietoa halutaan niin kuin täältä alkutuotannosta sinne lopputuottajalle niin kuin hallitusti. Meillä on siis ainut Suomessa tällä hetkellä tämmöinen yritys. Tähän voitaisiin sitoa valtiollisia asioita, tähän voitaisiin sitoa hallintoa, huoltovarmuutta, hiilijalanjälkeä. Mä pystyn sen viljakuorman niin kuin jäljittämään ja raportoimaan, että missä se on kasvatettu, jos mulle joku maksaa sitä lisäarvoa. Tällä hetkellä ei ole näköpiirissä sitä, mutta meillä puuttuu se työkalu, mitä Arto äsken sanoi, tämä on hieman ehkä korni tämä data-asia, mutta Dataspace Europe, se on niin kuin iso kokonaisuus, josta voisi löytyä se työkalu, ainakin se on niin kuin varmasti osa sitä prosessia. Mä en valitettavasti vähän pessimistisenä en näe montaa vaihtoehtoa, miten me päästään tästä eteenpäin, jotta me saadaan nämä huikeat asiat, mitä tänään on käyty läpi, niin kuin käytäntöön. Kiitos. Kiitoksia ja kiitoksia